Good morgonella! Tämä V-Logi on tehty kaupallisessa yhteistyössä Bossin kanssa. Saatiin Bossilta työkalulähetys, mihin käydään kohta käsiksi, mutta sitä ennen näytetään vähän, mitä tässä V-Logissa tulee tapahtua. Luvassa siis on rakentamista juurikin näillä vehkeillä, mitä nyt tässä on tullut isolasti. Tää on aina jännää saada uusia työkaluja, koska tää on niinku oikeastaan parempaa kuin joulu. Sitä on vaikea kuvailla sanoilla, että minkälainen fiilis siitä tulee, kun saa lisää uusia työkaluja. Ja semmosia työkaluja oikeasti mitä tarvitsee. Ja semmosia oikeastaan mitä ei ole ennen käyttänyt, missä on uusia ominaisuuksia. Se on niinku, sitä on niinku lapsi karkki kaupassa, että sitä on jotenkin aika fiilareissa. Mä en edes tiedä, mitä täällä on tulossa, joten nyt käydään käsiksi ja yksi kerrallaan ja katsotaan, miten se on. Ja sitten kun ollaan kaikki katsottu, niin sitten ruvetaan rakentamaan niitä. No niin, ensimmäiseksi lähdetään liikkeelle. Luulisin, että työkalulaukku. Siinä on olkaremmi. Tää on iso tilava laukku. Itse asiassa nyt täytyy sanoa, että minä olen aika tykästynyt näihin laukkuihin. Toinen samanlainen. Kun sehän pitää olla, kun näitä työkalulaukkuja on, niin tupellaan yksi omaa, Jannella omaa, koska mikä ei ole ikävämpää, kun sit kun lähdet tekemään töitä, niin saatat se sun omaan työkalulaukku. Ja sit siellä ei olekaan niitä työkaluja, mitkä siellä aina pitäisi olla. Ja sä oot niinku oikein laittanut sinne, että siellä on, löytyy aina kynä, aina mitta, aina porakone, aina vaihtoakut, aina laturi, aina ruuvipäät, aina ruuve, aina seinä, holkkeja, vatupassi, multicut tool. Niin jos sieltä ei löykään jotakin, että joku on lainannut esimerkiksi, eikä laittanut tokaan, niin sanotaanko, että siinä vaiheessa ukolta hermot kiristyy. Niin sen takia kaikilla pitää olla oma työkalulaukku. Kuvittelisin, että täältä löytyy vatupassi. Näissäkin on käynyt aika monen tää tuotekehittely tässä vuosien mittaan. Ja sitten näiltäkin tulee uutuuksia, just siis tämmösiä niinku, mitä niinku kuvittelis, että tämmöistä pitkää vatupassia, niin siihen ei keksi mitään uutta. Tai ettei siihen voisi laittaa mitään uutta. Nyt tässä on 4 patteria, jotka kertovat. Vähän niin kuin, että siinä saattaa olla myös jotain uutta. Elikkä, miten tämä nyt toimii? Siellä on patteri, kotelo otetaan auki. Täällä päässä on nuolet niin kuin ylöspäin, täällä päässä alaspäin, tuossa on toi varmaan aste, sit siinä on ääni, että kumpaa suuntaan pitäisi mennä. Siinä on prosenttuoliset. Joo. Täältä päästä löytyy kyllä sitten nämä perinteiset kanssa, mutta täytyy sanoa, että tässä ehkä pitää taas tutustua, että mitä kaikki ominaisuuksia tästä löytyy, mutta jännä. Näitä vatupasseja, näitähän pitää olla kaikissa mitoissa. Pitää olla se ihan pien, jonka saa magneetilla iskettyykin, sitten pitää olla se välimalli. Välimallista puheen ollen. Tämähän nyt on vähän mielenkiintoisempi homma, eli taas löytyy nämä perus vatupassin vesipaakahommat. Sitten. Eli kun sä laitat sen tähän näin, niin sulla on kans tää digitaalinen kulma. Joka on kyllä aika hyvä. Mutta sitten tämän lisäksi tästä löytyy myös tästä samasta masinasta, niin löytyy tää etäisyysmittari. Eli sen kun laitat tuohon, näin, laitetaan tuosta etäisyys. Siinä on tosissaan toi etäisyysmittari kanssa samassa, joten mun pitää vaan lukea ohjeita, että miten se toimii. Näin. Oho! Onpa pippuriseen oloon. Tässäkin on jotakin uusia ominaisuuksia. Tuossa joku ääni ainakin merkki. Ehkä hakke akun, päästän testaamaan. Aika iso muuten tää. Mihin näitä saa? Näitä. Mutta tämä! Tätä en ole nähnyt missään. Mikä tää on? Kolikolla kääntys. Kumpaan suuntaan me kääntää.
Okei. Sehän lähti siitä auki. Mikäs tää? Jännä juttu, että mikäs tää on? Nyt sit tääkin lukki ohjeista. Bluetooth-tiedosiirto. Signaalin kantavuus 30 metriä. Ruuvivääntimessä porakoneessa Bluetooth-ominaisuus, joten en tiedä mitä sillä voi oikeasti tehdä. Eli tätä tutkitaan myöhemmin. Sitten. Vanha kunnon rosvosaha. Harvoin millään työmaalla pärjää ilman tätä. Aikoinaan piti isoista semmoisia maasiirtokoneen renkaita niin vetää sitä niinku keskeltä kahtia. Siis niinku isoja kumirenkaita. Niin se on niinku tosi tiukkaa tavaraa. Se ei meinaa niinku mennä millään. Ja ainut millä se meni. Kokeilin vitsin rälläkkää vaikka mitään. Niin ainut millä se meni oli tommonen rosvosa. Mikäköhän tän nimi on? Oskilaattori. Jos et tiedä mikä tää on, niin tää on aika pätevä tommosiin hienompaan työskentelyihin. Näihin saa näitä teriä kiinni. Nyt huokuu tehoa. Pora, vasaratoiminto. Ykkönen, kakkonen. Pora syvyys tuosta. Nyt voi sanoa suoraan, että ei jää enää semmoisia reikiä, mitä ei niinku pystyisi poraamaan. Tää näyttää aika paljon proolta, enemmän siis proolta, mitä meillä ennen ollut käytössä. Meillä on ennenkin tosissaan näitä pieniä ollut. Siis tää on tässä ehkä niinku siistintä, että sä pääset niinku tutkimaan ja fiilistelemään. Eli nyt kun sä aukasit tän tästä, tehoa riittää. Akku rälläkkä. Oho, no niin. Connect me. Minua kiinnostaa tietää, että mitä voi tehdä rälläkällä, jos on Bluetooth. Otan tästä iltalukemiseksi itselleni. Oho. Tenkua riittää. Tää tulee tarvitaan. Tätä me käytetään ihan sikana, kun meillä noista vanereista tehdään tosi useasti kaikki. Vaikuttaisi isolta rälläkältä. Haluatteko tietää, mitä meidän edelliselle isolle rälläkälle kävi? Sanotaan, että siihen liittyy erikoismies. Ja tuota... No, se on ehkä parempi näyttää videolla. Se katkaisi tää. Joo, sille rälläkälle kävi sitten lopusta vähän huonosti, mutta onneksi on nyt uusi. Tätä ei anneta erikoismiehille. No kuvauksissa monesti pitää saada paikka tosissaan puhtaaksi. Ja mikäpä sen kätevämpi kuin tämmönen. Oi, nyt on tällä tämmönen akun paikka. Sinne. No niin. Ihan uutukainen suoritti. Mä luulen, että ihmiset niin kuin jossakin vaiheessa rupeaa arvostaa siisteyttä tosi paljon. Kaitsu arvostaa siisteyttä, meitsi arvostaa siisteyttä. Kun mietihän nyt nämäkin imurit, mitä meillä just nyt on, niin kyllähän se on sen jälkeen niin kuin miehestä kiinni tai naisesta kiinni, että onko siellä siistiä vai ei. Jahas. Jahas. Siis meillähän on aikaisemmin ollut semmonen puhallin, mutta se on semmonen pieni akkupuhallin. Mikäs? Siis tämähän on ihan niinku hullu iso kaliberin vegaati. Enkä hankkeen yhden akuun, niin päästä vähän testata. Tähän menee tää iso akku. No niin. Tässä akussa vaan, minkä löysin tuolta, niin siinä ei oo virta. Ei tän enempää jaksa tää akku pyörittää, mutta heti tuntee tässä kyllä potkua löytyy.
mä lupasin kertoa teille, että minkä takia me saatiin Bossilta näin paljon työkaluja. Me aloitetaan toinen YouTube-kanava, joka keskittyy rakentamiseen ja remontoimiseen. Se tehdään talon.comin kanssa yhteistyössä. Ja se on itse asiassa talon.comin YouTube-kanava, mihin me tehdään videoita. Eiköhän lähdetä asentaa. Ohoho. Siihen. Ja sitten semmonen 7 tuntia. Sitten päästään syömään. Mutta jos kiinnostaa yhtä tommonen, niin laitahan talon.comin kanava tilauksi. Nyt me lähdetään testaamaan näitä uusia Bossin työkaluja ja rakennetaan jotakin oikein siistiä. Työkalujen ensimmäinen projekti on seuraava, eli mä teen otelaudan kiipeilytreenaamista varten. Siinä roikutaan niin yhdellä sormella, kahdella sormella, kolmella tai sitten pelkästään yhdellä nivellä tai kahdella nivellä tai sitten siinä on semmoisia slopea, missä vaan. No, kohta näette. Käytännössä Mikidillä on tämmönen. Sen takia mä itekin ajattelin, että mulla on pakko saada, koska porukassa kiivetään Kaitsio Mikidin kanssa, niin sitten jos joku on paljon parempi, niin sehän ottaa päähän. Mulla on nyt ollut ongelma tässä nyt muutama vuoden se, että kun mä menen sinne kiipeilemään ja mulla ei ole semmoista niinku rutiinia siinä kiipeilyssä, että mä en niinku joka päivä periaatteessa roiku jossain, niin sitten mulla ei ole semmoista turnauskestävyyttä. Kädet palaa loppuun nopeasti, mä en pysty vetämään pitkiä reittejä, koska ei ole niinku semmoista pitkäkestoista voimaa, niin niitä tällä haetaan. Ja tuossa on mun materiaali. Siinä on kerttapuuta, pari isoa. Tämä on 5 senttiä paksua. Mä laitan 2 yhteen, sitten tulee 10 senttiä paksua. Ja sitten mä teen tuota yhden semmoisen, missä on paljon ohuempi se setti, että se on vähän niin kuin semmoisessa listassa roikkuu sitten. No, tuutte näkemään. Just eikä melkein. No okei, toi yksi meni vähän liian syvälle, mutta näin pienestä ei välitä tämmöisessä projektissa. Se hiotaan kuitenkin sitten lopuksi. Nyt siihen ne roikkumisreijät, eli yksi semmonen, mihin mahtuu 4 sormea, yksi semmonen, mihin mahtuu 3 sormea. Oikeassa äänessä otelaudossa 2 sormen, 1 sormenkin semmoisia systeemejä, mutta minä en niitä tarvitse. Itse asiassa minä tarvitsee pelkästään 4 sormen ja 3 sormen, koska näin se vaan on. Kyllähän niissä samoissa voi roikkuu vähemmillä sormilla. Tää oli positiivinen yllätys. En millään olisi uskonut, että tää on näin kevyyttä tälle niin kuin masinalle. Mutta koska mulla on toinenkin masina, niin testataan vähän verrokkina, että miten se vaikuttaa. Otetaan Bossin vihreästä sarjasta testi. Näitä me käytettiin listapelisarjassa. Niin tähän on vähän verrokkia, että miltä niin kuin tuntuu. Että onko ero? Elikkä heti se niinku tuntee siinä, että toisella niinku se vaan wuff, vetää siitä läpi. Niin on näissä kyllä näissä ammattivehkeissä ero. Kokeillaan kuviosahaa. Tää ei nyt tullut tässä paketissa, mutta tää tuli aikaisemmassa kuormassa. Siinä oikeassa otelaudassa on 20 ja 30 asteen noita sloppeja, joten mä teen sama. Mutta sitten kun me halutaan molempiin päihin 20 asteen sloppi kanssa, se ei kyllä nyt onnistu. Se on mentävä 30 asteen sloppilla kokoisesti. Vielä yksi työkone, eli tämmönen pieni ruuviväännin. Tää on mun nykyinen ihastus näissä työkoneissa Bossilta, koska tää on niin pieni. Tää menee taskuun, tää on kevyyt, tää on huomaamaton, tää on jokaisessa paikassa mukana. Ja silti tässä löytyy yllättävän paljon potkua. Katsotaan nyt vaikka malliksi tämmönen iso ruuvi, millä mä vedän 5 senttistä vanerista läpi ja tohon toiseen. Niin katsotaan löytyykö potkua tässä. Se on nimittäin aika kova haaste jo. Mille tahansa koneelle ne laitetaan.
Moi! Nyt on työkalut testattu ja tää on siinä vaiheessa, mihin minä tänään teen. Tässä toisessa nyt on sloopit ja sormireijät täällä ja eri paksuisia ja systeemejä, mutta siitä päästään sitten myöhemmin katselemaan, kun oikeasti otetaan tämä käyttöön. Otetaan kisaa vaikka kaitsoja Mikidin kanssa, tämän kanssa roikkumisessa. Työkalut toimi erittäin hyvin. Minä olin positiivisesti yllättynyt ruuvivääntimestä porakoneesta. Pikku ruuvivääntin porakone taas yllätti. Se on yllättänyt monta kertaa siinä yllättävän paljon tenkua. Pyörösahaa, käsisirkkeli, joo, yllätti. Se on aika paha vetää se näin. Näin paksuu vaneeri. Et tuota, mä oon tosi fiilarissa. Kyllä, hommat onnistuu. Tää tosissaan, vaikka mä nyt lopetin tänään tän työskentelyn, tää ei oo valmis. Tää vaatii ihan sikana hiomista. Mä otan santapaperi, mä hinkkaan näitä niin paljon, että tää on hyvä sormille ja muille ja saa sitten vähän... Ois voinut saa paremmankin näköisiä, ei oo ehkä yhtä hieno kuin kaupasta ostettu, mutta... ainakin oman näköinen. Oma kädenjälki. Ja tärkeintähän se, että se toimii. Ja sen se tekee. Niin tuota, tää vlogi oli nyt tässä. Toivottavasti tykkäsit. Laita peukkua, jos tykkäsit. Laita tuonne kommentteihin, että mitä mä olisin voinut tehdä tässä paremmin, kun tämähän olisi helppo tehdä uusiksi. Niin tää voi joskus tehdä versio 2.0. Ja millä tavalla tässä kannattaisi treenata sitten sitä roikkumista. Sehän kanssa kiinnostaa. No, eihän siinä mitään. Laita kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Näitä nimittäin videoita tulee aikamoisilla sykkeillä ja sit kun on tilaaja, niin sitten sä et missaa niin helposti niitä videoita. Nähdään seuraavassa vlogissa. Morjens!